Tere tulemasta Kaido Puukapin ostelemisen rinkiin. Soppari tehdä sulle aivan eritoinen tyrkytys. Kätsökättipullo. Se maksa lasku, kusottaa hauhau, etsi kissa, rastitta, veroilmoitus. Kaikki se. Osta nyt pullotus kätsökätti meiltä. Joten kätsökätti se olla pullo sinistä rouhet, johon lisätään vaan käännetään näin auki, sitten spruuttade tästä näin sisään näin. Ihan täyteen saakka lasketaan, että oho valuu hieman. Kätsikättäri olla valmis kohta näin. Sitten hieman ravista kätsikätti näin, pullo kiinni. Sitten kätsikätti olla käyttövalmis. Hei, saa olla mulle velkaa about 12 000. Ei, älä anna niitä. Kätsikät maksaa puolestas velka. Kätsikät. Hei, ottaks sinun päähän tuo veroilmoitusrastitus? Kätsikät hoitaa sekin sinun puolestas. Kätsikätti olla pullo sinusta rouhesta. Hei, ollaks sinu kyllästynyt etsimään Mirriäs? Jaha, sinulla olla pulma tähän meidän ratkaisu. Kätsikättäripullo. No niin, kätsikätti olla pullo sinistä rouhet ja sen periaate toimii ilman oksidaanin kerran. Siis, kerta kätsikätti ulkopihalla alassu ja odottele 12 timmeä. Tämä sen takia kätsikätti saattaa hieman sotkea sisäpiirissä. Jotenka kätsikätti olla käyttövalmis 12 timme vieritty ja se voi maksaa lasku, kusottaa hauhau, etsi veroilmoitus, etsi mirri ynnä kaikki tekemistä. Nyt kun sinu ostele pullo kätsikätti, siinä ei olla vielä kaikki. Sinu saada kätevä kätsikätti magneetti. Magneetti, jolla sinu voi syötä hauhau, etsi mirri, vahata lada ja sen selloista. Eikä siinäkään olla vielä kaikki. Tässä meillä on supertarjous kätsikätti. Lisäksi me antaa sinulle kätsikät täyttöpussi.